Niin, moikka kaikille. Täytyy sanoa, että tää on kyllä niinku sairaalahuoneeksi hyvinkin viihtyisä tää, missä mä oon ollut. Täällä on parveke ja kaikki ja itse asiassa ihan hyvä näköalakin. Mutta se voi olla, että tää on lukittu tää, tai ehkä sen saa auki tän parvekkeen oven. Mulle sanottiin aikaisemmin, että parvekkeelle ei saa mennä, ettei vaan putoa sieltä, mutta siis toihan on mua niinku rintakehään asti melkein toi kaide, että tää on vähän tämmöstä hyysaamistakin täällä. Tietysti turisteista halutaan pitää hyvää huoli maksavista asiakkaista. Sitten hetkinen. Täällä on sitten oikein niinku siis tää kassakaappi ja kaikkia. Lisätyyniä, mikrot ja jääkaapit. Täällä on. Niin ja täällä on kaikki keittiösysteemit ja muut, et voi keittää kahviakin jos haluaa. Toi kahvinkeitin ja telkkarit ja tää kylppärikin on oikeesti aika hieno. Sitten täällä on kaikki tämmöiset systeemit. Tietysti tää suihku on oikeesti niinku todella hieno niinku sairaalaksi. Niinku hotellissakaan näin hieno tää. Ja tänään pystyy jo vähän niinku iloitsemaan ja nauttimaan tästä huoneestakin. Eilen leikkauksen jälkeen olin yksinkertaisesti niin raato ja kaikin tavoin niinku poissa pelistä, että se oli ihan sama melkein missä sitä olisi maannut silloin, kun oli ihan täysin niinku hoitajien avun varassa ja armoilla ja pystynyt itse juuri mitään tekemään, koska mun oikea yläraja oli käytännössä täysin halvaantunut tähän päivään asti sen plexuspuudutuksen takia, joka tehtiin todella järeästi, että senhän voi tehdä niinkin, että se kestää joku 3-4 tuntia muutaman tunnin. Niin nyt se kesti siis tähän aamuun, eli melkein vuorokauden. Se on aika raju, kun se oikea, toinen yläraja oikea käsivarsi kokonaan roikkuu. Siis aivan täysin, että sä joudut toisella kädellä raahaamaan sitä mukana. Se muuten painaa yllättävän paljon. Ja sitten toisessa kädessäkin oli se kanyyli vasemmassa kädessä ja sitäkin piti varoa. Ja sitten siinä oli joku antibioottitippaletku tai joku tämmönen koko ajan. Ja tietenkin kaikki nukutusaineet ja kaikki vaikutti, niin voin sanoa, että todellakin olin niinku poissa pelistä sen eilisen illan. Täysin totaalisesti. Mutta nyt alkaa elämä hymyilee taas. Käsikin toimii, pystyn nostamaan sitä itse. Ja tästä se käden kuntoutus nyt sit vaan jatkuu. Tai alkaa ja jatkuu. Kiva maisema. Pattaja on hieno ja kiva paikka. Mun pitää alun perin olla Koh Changilla nytten. Just tällä hetkellä, mutta se tietenkin peruuntui nyt tän käsihomman takia. Mä ois pystynyt nauttimaan siellä yhtään olemisesta ton jännevamman kanssa, koska kädessä piti olla lasta koko ajan, tai jos lasta on pois, niin sitten ne sormet piti koko ajan jännitettynä niin kuin ojennukseen, yliojennukseen oikeastaan. Se jänne ei mulju siellä. Jees. No niin, terve vaan kaikille. Mä laitan vähän päivitystä tämän käden tilanteesta nyt taas videon muodossa. Niin joo, terve vaan kaikille täältä sairaalan huoneesta. Mä tosiaan laitan vähän päivitystä nyt vielä tämän käden tilanteesta. Eli tää käsi jännevamma leikattiin eilen täällä Pattajan Bangkok Hospitalissa. Ja
siihen laitettiin se plexuspuudutus. Mä olin yleisanestesiassa nukutettuna ja lisäksi laitettiin sit se plexuspuudutus nukutuksen aikana. Se oli todella järeä siinä mielessä, että kun se leikkaus oli joskus 11.15 alkoi suunnilleen, niin sit illalla vielä tyylin 11 aikaan se käsi oli, koko käsivarsi, oikea käsivarsi oli käytännössä lähes täysin sormenpäitä tai sormia lukuun ottamatta halvaantunut aivan täysin. Eli en pystynyt ollenkaan sitä liikuttaa, en tuntenut sitä. Et kun meni vaikka vessaan, niin piti niinku toisella, se oli ensinnäkin kantositeessä ja sitten mä niinku siirtelin sitä kättä vaikka asennonvaihdosten yhteydessä tai kun nousin vessaan lähteäkseni tai jos sängyssä halusin käydä sänkyyn pitkälleen, niin mun piti niinku toisella kädellä asetella se käsi paikalleen sopivaan asentoon ja tavallaan koko ajan niinku toisella kädellä raahata sitä kättä mukana, sitä oikeaa kättä mukana. Et se oli aivan siis täysin veltto ja toimimaton ja se muuten painaa yllättävän paljon se oikea toinen yläraaja. Ja se painaa paljon, että sitä piti niinku raahata sillä toisella kädellä koko ajan siirrellä ja raahata mukana. Ja se oli oikeastaan aika raju tilanne. Ja sit mä olin tietenkin ihan sekaisin ja pöllyssä vielä niistä nukutusaineista. Ja niin kuin, että ihan todella hirveä se eilinen päivä, mutta nyt tänään alkaa näyttää siltä, että elämä taas voittaa. Että nyt mä pystyn taas nostaa tätä kättä itse, eli se ei ole enää halvaantunut. Ja. Sitä rataa. Viikon päästä mulla on sitten kontrollikäynti käsikirurgilla. Et siihen asti mä pidän tätä samaa lastaa koko ajan ja sitten avataan tää paketti ja katsotaan se haava. Ja sain ohjeeksi, että sormia olisi hyväkin liikutella ihan päivittäin sen, mitä ne nyt liikkuu tämän lastan puitteissa. Eli suoraksi ja takas koukkuun sen, mitä tää lasta antaa myöden. Toi keskisormen liikuttelu sattuu aivan tolkuttomasti tänne rystyseen, koska se on just se alue, mitä on leikattu. Mut joo, kyllä ne vähän liikkuu se keskisormekin. Jees. Kiitos paljon rukouksista ja tuesta. Moi. No niin, nyt mä pääsen täältä sairaalasta leikatun käden kanssa. Täältä on ihan hienot näköalat kyllä. Parvekkeovi oli lukossa, että sinne ei päässyt.